14. Lahden Eräpolku Racing 12.8. Leppäälän Daltos EVK-tiimi 7. Suurtyrmään Suharit 6. Mervetil 5. Pudasjärvi 4. Ja Päijät-Hämeen Kiverio pisteitä 1. 10 sekunnin taulu jälleen näytetty ja ei kun lähtöliikkeellä. Ja hyvin lähtee edelleen Pieksämäki ja Simonen. Miko siellä kuljettajana ottaa kärkipaikalla kuljettajana siellä Juuso Innanmaa näyttäisi ottavan tuon kakkospaikan. Sitten jälleen vähän tiukempaa, onko Daltonit nousemassa sitten kolmospaikalle. Etu on ainakin sisäradan turvin ja se etu menetettiin. Nyt pudottiin 5., 6. ja putoako peräti 7. sitten tuo Lempäälän joukkue. Siellä vähän taputeltiin kaiteeseen ja pientä pyörähtelyä tapahtuu siellä. Sitten 4. pisteen kohdalla ongelmissa ollaan. Parikin joukkuetta näyttäisi keskeyttävän. Sitten onko puolimoottori toinen ja mikä tuo toinen joukko. Katsotaan se sitten hetken kuluttua, kun 10 uutiset meneillään. Säiliöhuoltotiimi kärjessä tunnuksella Miko Simonen vahvasti ottamassa 3. perättäistä voittoa tässä B-lohkossa. Kakkospaikalla tulee Suurtyrmään Suharit E-tunnuksella Juuso Innanmaa Eräpolkureen. 3. tunnuksella Nolle Yrjöllä. 4. Mikkus Kiveriö ja siellä kuljettajana K-tunnuksella Janne Kanerva. Daltos EVK-tiimi 4. päällä kuljettaja tässä lähdössä E-tunnuksella Kari Piira. Puolimoottoriko sinne sitten keskeytti? Kyllä, musta auto. Ruvetaan pikkuhiljaa olemaan niin kuin tajulla näistä laitteista ja väreistä, että mikäkin joukkue on. Ja Pudasjärvi jatkaa sinne sitten viimeiselle No Hand Racing-tiimiä on tuomassa joukkueelle sitten 1 pisteen kuljettajan X-tunnuksella Arto Juusola. Ja kyllä täytyy sanoa, että mukava on ihan tätä tulospalvelua seurata. Täällä on kuljettajat ja se kun nappailee kiinni vaan ja kertoo teille missä mennään. Jälleen täydet 7 pistettä säiliöhuollolle.